Tässä on vielä opeteltavaa ja vinkkejä otettavana, että miten tuolla... Haha! Vitsi! Tää on ihan huikee. No se on Pise terve! Nyt se päivä on koittanut. VRC Rock Auto, ensimmäinen sellainen, on valmis. Pientä viimeistelyä vailla. Jo yli vuosi sitten aloitin rakentamaan mun 1.9 Unlimited VRC Rock Autoa. 1.9 Unlimited on, missä mahdollistetaan nelipyöräohjaus, portaalit ja digit saa olla. Eli 4 VS-auto ja digit. Ja siihen luokkaan päätin lähteä, koska se on sitten vapaampi, niin se mahdollistaa sitten rakentelun. Mun ajatuksena oli tehdä vähän budjetisti ja niin kuin mun VRC Rock esittelyvideolla vähän jo esittelinkin mun suunnitelmia, niin nyt sitten näytetään, että minkälainen tästä tuli. Elikkä hommahan läksi siitä, että itse suunnittelin viivottimella putkirunko, jäkki ja tarkoitus oli just tällainen epäkesko, koska tällaisia epäkesko-gravelereita on. Tänne olisi varmaan voinut olla tekemättä tällaiseen epäkesko-tyyliin, mutta siitä nyt tuli vähän tällainen uniikin näköinen. En tiedä onko se hyvä, mutta ainakin ylämäessä tää puoli on painopiste enemmän tällä puolella. Elikkä tämän pohjanahan oli Elementin Stealth X-vaihteisto, Elementin etu- ja taka-akseli, eli aika budjettiakselit vaihteisto voimansiirto, joten oli helposti edullisesti saatavissa ohjautuva taka-akselikin ja sitten 3D-tulostetut servomountit eessä ja takana servoakselilla. Ja sitten, että päästään niin kuin vähän skale-fiilikseen, niin sitten on akselit ja noin servot maalattu, jotta ne on niin kuin yhtä mötikkää vähän tekniikkaa ja se servo ei pomppaa niin pahasti silmää tuolta skalemiehelle. No viirokis tässä 1.9 Unlimitedissä on se, että saat pisteitä, jos sulla on oikeesti moottori sijoitettu taakse. No niin se mulla täällä on, ja täällä on 1800 SE Fusioni. Täällä on niin kuin Elementin Stealth X-vaihteistoa, RC Offinetin harrastaja Teppis on askarrellut tällaiset forward mount palikat Elementin Stealth X-vaihteistolle, joten tää sitten saisi niin kuin etumoottori. Ja tää toimii Element Enduro-alustoissa sellaisena hyvin. Aikanaan kun me olin mun Trailworkeri budjettirakenteluun, niin me olin laittanut overdrive-rattaat sinne väärinpäin. Niin oli jäänyt sellainen mielikuva, että jos ne rattaat laittaa väärinpäin, niin silloin taka-akseli vetää. Taka-akselilla on se overdrive ja etuakseli pyörii hiljempaa. Niinpä se jäi mun takaraivoon ja sitten kun mä keksin, että kun ton Elementin vaihteiston pystyy kääntämään kummin päin tahansa, on se moottori edessä vai takana, niin että jos laittaa rattaat väärinpäin tonne vaihteistoon, jolloin overdrive on täällä, mutta sitten kääntääkin vaihteiston vielä 180 astetta, niin se overdrive onkin täällä edessä ja takana on hitaampi välitys. Elikkä kiipeämisessä sitten hyödyttää, että tässä on overdrive. No mitään digihän tässä ei ole, mutta sitten kuitenkin toi nelipyöräohjaus. Täältä näytän, jos vähän näkyy. Siellä on se ihan simppeli Elementin vaihteisto, yksinkertainen ja tuolla Fusionilla wheel speedia löytyy. No sitten mitä tätä tekniikkaa, niin täällä takana on tällainen Elementin vakiotyyli ohjauslinkki täällä takana. Se oli jotenkin paremmin toteutettavissa täällä takana johtuen, koska tässä on vähän tollaset custom noi linkkipaikat ja linkit sitten tuolla takana. No homma läks silleen liikenteeseen, että tohon Elementin pohjalevyyn tällaiset metalliset ulokkeet ja ajatuksena oli, että ylälinkeille juuri tulee niin kuin nämä kiinnikkeet. Sitten sen pohjalta sitten tää putkihäkki rakentui pala palalta. Mulla on tuolla RC Offinetin foorumilla on rakennusketju, mistä näkee tämän rakennus- ja hitsausvaiheet, minkälainen tää sitten oli. Täällä taka-akselissa sitten mietityttiin, että miten se toimii, mutta nyt kun olen ihan pienet testit käynyt ajamassa, niin se tuntuu toimivan ihan hyvin.
Iskareina meillä on Traxxaksen Big Boret, mistä ei ole jousia ollenkaan ja silikoniöljy on vaan voiteluna. Ja ideana on, että ne jouset on niin kuin druuppina eli aina pohjassa ja paitsi sitten ulosjoustuo löytyy. Renkaina mulla on 1.9 Prolinen Maxxis Trepadorit ja ne on kielletyt performance-skalessa ja skaleluokka 2, koska ne on korkeammat kuin sen sallitun määrän, eli nämä on muistaakseni 122 milliä, mutta nämä on lisenssoidut skalerenkaat. V-Rock-säännöissä on, että pitää olla lisenssoidut skalerenkaat ja se tyydyttää meikäläistä. No sitten 3D-tulostuksen maailmasta löytyy malli tähän tulostettavaa Toyotan koneeseen ja oikeastikin näissä V-Rock-bukeissa ja Rock-bukeissa on suhteellisen pienet moottorit, koska niissä on alennusvaihteistot ja tälleen, että ne ei tarvii ihan älyttömiä myllyjä. Sitten niissä on kenties turboja ja oikeassa maailmassa. No figuurihan tietenkin pitää olla. Tää on Rob Roy RC:n 3D-tulostettava malli, missä sitten olisi mahdollista päätä ja käsiä. Kädet on niin kuin liikkuvat ja jos ratti pyörisi, niin sitten kädet liikkuisi sitten sen mukana. Sitä toimintoa mulla ei ole. Sitten on joku mallin 3D-tulostettu kuppipenkki, missä on sitten jostain päin tilatut tällaiset skale 4 vai 5 vyöt, niin sekin tuo tunnelmaa siinä. No, nythän tää oli vuoden telakalta tää mun projekti. Ja sitten, että akulle pitäisi keksiä sijoituspaikka ja se pitäisi olla silleen, että se olisi helposti vaihettavissa, mutta sitten kuitenkin piilossa. Pari päivää tässä raavin päätä, että mitenkä toteutan sen, rakennainko jonkun kotelon ja sitten kuitenkin päädyin 3D-tulostamaan tällaisen arkun tähän eteen, mikä ei ota jousituksessa kiinni. Se on kuitenkin eessä ja alhaalla ja sitten suhteellisen helposti pääsee tänne akkuun vaihtamaan. Ja sinne menee 850 mAh akku. No sitten tietenkin, ettei vaihteisto näy, niin tässä on RC4VDn tällaista alumiiniturkkipeltiä, minkä olen jo vuosia sitten hommannut ja muistelin, että mullahan on sellaista jemmassa. Ratti ja koelautakin on nyt sit siinä ja kyllähän tää vielä jotain pieniä yksityiskohtia vaatisi, että jos tänne kylkee vähän jotkut polkimet kehittäisi noille jaloille. Mutta aika villin avonaisia ne on oikeetkin ne V-Rock-bugit, mitä on videoit katsellut. No sitten vielä täällä on hivenen, ei ole täydellisen valmis tää. Sponsoritarratkin puuttuu vielä. Mut fuusioni kun on, niin olen mallintan tällaisen akkukotelon ottanut vähän mallia jo olemassa olevista, eli tästä akun kannesta kun painaa, niin saa virrat kytkettyä päälle, niin ei ole mitään sellaista epäskaleja virtakytkintäkään näkyvissä, mutta akun paikkakin mun pitäisi kehitellä. Sen lisäksi tämä polttoainetankki olisi johonkin tarkoitus sitten vielä sijoitella. No siellähän on tulpanjohot ja ilmanputsarit ja sun muut vähän niin kuin nähty vaivaa pientä yksityiskohtaa. Tätä autoahan me ajan mun Radiomasterilla MT12 ja takapyöräohjaus on tässä peukalolla. Ja tämän kanavan niin kuin expot on säädetty mahdollisimman jyrkäksi, eli mahdollisimman pienellä peukaloliikkeellä tulisi sitten se. Ainakin mitä nyt olen kokeillut tässä näin, niin tätä pystyy herkästi vähäsen kääntää, mutta toivoisin, että se olisi hanakempi. Ehkä mun pitää tutustua, saisiko vielä jollain asetuksella sit vielä äkäsemmäksi. Eli pienemmän liikkeellä isompi liike pyörissä. Servoina mulla on täällä AGF:n 8,4 voltin, muistaakseni 40, ei se ehkä 30 kilon servo. Ja sitten täällä sitten on Halkon, eli Euroasen brändi Halko 2.0 turneri. Ja sieltäkin tulee 8,4 voltilla ihan hyvin. Siinä oli nyt tän esittely. Eiköhän lähetä nyt ensitesteille Kalliolle Louhokselle kattoo, että miten tää toimii ja pyörii. Sitten hypättiin Louhokselle. Taas sattui sateeton päivä, mutta täällähän tietenkin tuulee. Ei muuta kuin ajamaan. Me on ajanut täällä ensitestit toissapäivänä. Oltiin tuolla safarilla ulkona. Ajelin ja nyt nämä on niin kuin todelliset ensitestit.
Ja niin kuin näitte, niin virta kytkeytyy akusti ja se on hienosti ilmastointiteipillä kiinni tossa noin. Ja tässä vähän näytän nyt vähän demoa, kuinka pienestä tää kääntyy. Kyllä tää takapyöräohjaus on kyllä hauska. Tää tuo niin paljon vaihtoehtoja kaikkiin, että miten ajaa. Ja tässä vielä meikäläinen tarvii opettelua ja ne ketkä on pro superia ja muita nelipyöräautoja ajanut, niin teitä varmaan ärsyttää kuinka innoissaan minä oon tästä näin, koska mulle tää on uusi juttu. Ja tää on ihan sika hauskaa. Yritetään päästä portista ilman pakkia. Noin. Suoristetaan takapäätä. Noin. Ja päästään kauaskin portista. Noin. Sen tuossa työpöydällä ei unohtu sanoa, että VRC-rokissahan on näissä bugiluokissa niin pitäisi olla 7 paunaa, eli 6 kiloa, 175 grammaa auton painaa. Ja tää on nyt nyt. Niin tää 30 grammaa uupuu. Mie vielä Euro RC:ltä löytyi Fastraxin niinku Elementin noi C-palojen messinkipainot ja niillä sai vielä vähäsen ja laitoin vielä painot takavanteisiinkin. Ja jotain vielä vähän painoa pitäisi kehittää, et kai se on muutama kiekko noita rengaspainoja tonne vanteisiin laitettava. Vähän mulla on vielä tuunattavaa tossa noin toi akkukotelo. Se on tuolta niinku korisokankaa tuolta eestä kiinni. Niin siinä tarvii mallintaa, kun toi on mun mallintama toi noin, niin jonkunlainen ratkaisu, että se pysyy nätisti sitten kiinni. Noin. Voi vitsi! Ei loppun keinot, eikä tarvin kaasupuskua, kun takapyörän kanssa vähän vinottain ohjaa. En muista mikä pinjoni tähän on laittanut, mutta tää 1800 kV Fusioni elementti niin ihan riittävästi tuntuu olevan tällaiseen rockbugiin. Lähdetään sitten vähän Seinämiin ajelee täällä näin. Täällä menee tät mun safari-reittiin ja nyt ottaa mahasta kiinni. Saataisko vähän saataisko ajettua pystyyn. Tulee häkkiin naarmut. Oho. Otetaan rollover. Ei hajoteta heti. Vähän menee aina muutama hetki, kun peukalolla pyörittelee tot ohjausta. Siitä me halutaan tonne ylätasanteelle. Takapyörät suoraksi. Tulee vähän työntävää voimaa. Eturenkaat linkkuu. No kivaahan tää on. Hei, sen verran tuossa vielä alkupuheita, niin jos niinku viirokka-asioita kiinnostaa itse tutkii, niin vrcrock.com, se on näiden Coloradon
tai kavereitten, ketkä nämä on niinku perustanut, niin heidän sivut. Siellä on nämä säännöt, löytyy PDF-tiedostona ja sitten siellä on muitakin näitä skaleluokkia, mitkä on niinku, vähän haiskahtaa, että ne on niinku vastine sorkan säätelylle. Eli vähän niinku pelkistetymmät ja siinä on ne ripaus sellaista vanhaa skalehenkeä. Ettei haluttaisi tehdä liian vaikeasti, niin siellä löytyy muitakin. Ja trail bugi, vähän niinku kevyempiä bugiluokkia. Täällä on vaara, että mutaantuu renkaat. Mun tekis mieltä, että tässä kyllä pitäisi ottaa koppia, mutta mennään heti haastamaan. Taas. Oi! Otetaan sit helpompi reitti. Saataiskohan myö tästä jopa vähän tunnustellaan. Voisiko tää mennä? Voisiko tän saada tästä ympäri? Tänne niinku vasemmalle kuskin puolelle. Nyt läks. Tää ei ollut kuin kiinnikkeellä tossa, mutta laitetaan sekin taskuun. Saataisko mä pakinkaa? Ei se kaukaan tullut haettu. Nyt me joutaa, että mennään samasta kohtaa ylös. Täytyy vähän kyllä harmittaa, että me tätä aikaisemmin saanut. On tää niin siistiä. Tavallaan tässä on just se, että kun nämä on kuitenkin realistisen näköiset, niin se kyllä niin kuin houkuttaa. Jaha, tässä vähän joutuikin kikkailla. No, vielä tarvii harjoitusta. Ai että on kiva taka-akseli työntää tonne seinään päin. Tällä takapyöräohjauksella. Varmaan tässä on vielä opeteltavaa ja vinkkejä otettavana, että miten tuolla takapyöräohjauksella saa enemmän hyötyä ja iloa irti. Ainakaan ei ohjaus tunnu, että sit tarvis niinku enempää. Saadaanko pysymään? Saatiin. Nyt pitäisi vaan niitä portteja laittaa, niin tulisi kikkailtua enemmän. Katsotaan sitten vähän alamäkihaastetta. Välillä kun keskittyy takapyörien ohjaamiseen, niin unohtuu toi etupyörien ohjaus. Ai vitsi. Vähän oli siistiä tulla tuolta hallitusta. Katsotaan, onko meillä mitään
chanceja tulla tuolta ylös. Voi olla aika mahdoton, mutta jotenkin kun jos etuset sais ylös. Kato. Haha. Vitsi. Tää on ihan huikee. Ai että. Just tällaisen. Tollasen. Menipäs se hyvin. Yllätyin. Ei tos mikään performance-skale mennyt ylös. Muuta kuin jollain tuurikaasupompulla. Mahasta kiinni, niin kääntää vaan takapyöräohjausta sivulle. Se on kyllä. Eli normaalistihan nämä monet niin alumiiniakseleille tai että on isot painot, mutta saan näille elementinkin ja mulla on eessä nyt niin kuin messinki C-palat ja nuklet, niin ei sen painonkaan pitäisi olla, mutta näköjään mulla nyt sit tuli. Mutta se on ehkä parempi niin, että tää ei ole liian painava, koska kyllä se painavuus ja sit kun tot painoa on tuolla moottorin tuomaan niin kuin takaan, niin ehkä se on sit hyvä, että tää on kuitenkin kevyt. Just niin kevyt kuin tää saa olla. Nyt meillä on tää epäkesko-ohjaamo. Katsotaan, että paino on nyt täällä kuskin puolella, niin se auttaa meitä. Ja tavallaan autoa saa jarrutettua tuolla takapyöräohjauksellakin. Nää on ihan perusjuttu, jos on takapyöräohjaus tuttu, mutta mulle tää nyt on uutta ja ihmeellistä. Mä oon ihan häkellyksissä. Sitten meillä on Jukas kohta ja paikalliset harrastajat tietää, mistä ainakin ollaan noilla ei tarvinnut takapyöräohjausta edes. Nyt mä haastan itseäni noilla, että mennään tuolta porttien sisältä tällaisella ajolinjalla. Sitten kierretään se. Ottaako mulla? Otti. Myöhästyin. Tällaista treeniä. Katsotaan löytyykö minkälaista pitoa. Väärään suuntaan! Ohjasin. No niin, tästä näkyy, pitäisi vähän paremmin tää viimeistellä. Tuohon tarvii vähän mallintaa toi akkukotelon kanssa uudestaan. Jaha, mitäs meillä on käynyt? Meillä onkin toi C-pala pyörähtänyt ympäri. Se oli nopea korjaus. Onneksi on
on pien vaiva ottaa työkalupakki mukaan, että saa tarvittavat pikakorjaukset tehtyä. En muista tätä akseliväliä, mutta on tää reilumpi kuin 313. En muista nyt edes mitä tää on. Kokeillaan tällaista vähän, että pitää mennä renkaat tuolla ylätasolla. Sitten pitää kääntää noin. Laittelin, kun oli kerrankin hyvä ilma ja mahdollisuus lähteä kuvaa videoa ja ajelee, niin hätäpäissään noi painot tonne taakse, niin näköjään toi vähän foamia vanne siellä huonosti. Niin ainoat mitä sellaisia asioita, mitä tähän voisi tehdä, niin raideväliä voisi leventää heksillä tai vanteilla, että sais vähän niin kuin leveyttä ja sitä kautta suorituskykyä. Mie muista. No, vähän myöhästyttiin, otetaan tää alusta. Niin sais sitä kautta vähän suorituskykyä. Ja ehkä foamia. Täällä on nyt nämä ProLinein vakiot, mitkä näitten mukaan tuli mukana, että saatais. Tää pitää aina muistaa, kun tuo takapyöräohjausta linkkuu laittaa, niin että sehän pitää niinku muistaa oikasta se, että se nyt ei haluta, että tipahtaa, nyt ei pysty selittämään samaan aikaan. Niin jännää kuin paikkaa. Noin. Niin, sitä, että kun sulla on renkaat linkus, niin pitää muistaa oikasta, että se niinku työntää sitten enemmän. En tiedä ymmärsittekö, mutta parempaa foamia ja vähän raideleveyttä kenties lisää, niin sellaiset on varmaan seuraavat lääkkeet. Nyt suoristetaan. Nyt me suoristetaan etusia. Helppoa kun osais. Ei ole vertailupohjaa, että onko tää nyt hyvä auto, että ton Hillbilly RC:n kanssa pitää lähteä ajelemaan, koska hänellä nyt ainakin on tällainen V-Rock-auto, että vähän niin kuin vertailuna, että onko tää niin kuin lähellä vai kaukana vaikka sen vastaavan luokan autoa. Sen tiedän, että hänellä on Digi ja VFDn loota tässä näin. Ja sitten hänellä on muistaakseni 2.2 Unlimited, missä on isommat renkaat ja vähän erilainen. Nyt sitten tässä on tää meidän toinen tai yksi näistä benchmark-paikoista täältä näin. Ja tällainen hyvät C1-autot tän oikealla ajolinjalla ajaa. Ei tää nyt mikään pitäisi olla tälle. Tässä otettiin suoraa. Joo, ei täällä ollut mitään tässä. Tässä on kiva tällään pöytä, niin on auto sopivalla korkeudella. Ja sitten suoristus. Katsotaan painopistettä, tarviiko vähän käydä.
Noin pikkusel takapyöräjuilutuksella, niin sehän sieltä tulee. Ai jettä. Alamäkiä pitää treenata. No, todella hallittu. Vähän kyllä ajauduttiin tonne. Oho! Nyt oli kyllä täysin kuskin vika. Vähän tollain rock bounceri nousu. Kyllä. Sitten me ajetaan tää sama kohta. Vinssiähän näissä ei saa olla, mutta vinssi saa olla sitä varten, että jos se vinssi saat jousituksen sisään, että sellainen on ihan hauska tehdä. Eli jos saa jyrkäs ylösnousus, niin sitten pitäisikin laittaa, että niin kuin sisäänjousto tulisi sitten maksimiin. Nyt on niin sanotusti putkirunko väärällä. Otan valmis ottaa tän kiinni. En oikein nyt näe tästä kuvakulmasta. Tätä mistä äsken tultiin alas, niin ylös. Ai. Elikkä periaatteessa pienempi pinjoni voisi olla kuin niin äkänen. Nyt tuli niinku aivan liian kova pakki. Jotenkin toi ei näytä niin pahalta toi kohta, että etteikö siitä pääsisi. Taas sama juttu. Kokeillaan sit vähän eri kohdasta. Nyt me saadaan ainakin etuset ylös. Meinaa. Jotenkin pitäisi saada tuolta takapyörä. Jihaa. Akkukotelo kiinni. Tätä ei voi ainakaan tätä kohtausta Bishops-kanavalle laittaa, kun akku näkyy sähköt. Jatketaan harjoituksia. Jotenkin tää on mielekkäämpää, kun on jotain, mitä vähän yrittää kiertää ja mistä yrittää ajaa. Et se on niinku tavoitteellista, että äkkiä varmaan innostus loppuisi, jos ei olisi niinku mitään maalia tai kohtaa, mistä yrittäisi ajaa. Nyt katsotaan, että takapyörät on linkus, niin ne vähän ehkä jarrutti. Heittäisikö tonne vielä? Ei. Joissain tilanteissa digiä kyllä kaipaisi vähän. Et sitäkin pitäisi sitten jos sellaisen joskus hommais tai olisi se, niin pitäisi sitten ja opetella käyttää. Aika paljon katson nyt noita videoita sieltä kisoista, niin kyllä sillä vaan sit kuitenkin pystyy, kun sitä osaa käyttää. Tai se tuo niin kuin sellainen, että kun näyttää, että ei meinaa kiivetä, niin sitten lyö se digi päälle, niin sillä saadaan
saadaankin sit se pito sieltä ylhäältä ja noustaa. No niin, come to papa. Tuosta tuo rengas. Noin. Pisen RC-maasturit lopettaa VRC Rock-osuuden tässä kohtaa ja orastavaa VRC Rock-kuumetta on Suomessakin nousemassa. Toivotaan, että harrastajia innostuu muitakin rakentamaan tällaisia ja saataisiin jotain kokeilumielisiä puuhakisoi näitten kanssa ja kokeilee sit kisakonseptia. Se on tosi hauska ja mielenkiintoinen. Siinä on 5 porttia ja 2 bonusta ja sitten se on niinku alue, missä pyöritään pieni ja sitten pitää takaisin palata siihen lähtöportille. Se konsepti on hauska ja minä muista oliko 5 vai 6 minuuttia se ajoaika, eli ei voi jäädä hieromaan ja pyörimään. Eli pitää päästä maaliin. Niin sekin olisi niinku kiinnostava. Niin kuin varmaan tuossa videolla tuli selviksi, niin just toi skalemaisuus ja nelipyöräohjaus ja se, että kun noi on oikeasti ton näköisiä noi autot, eli tää on siinä mielessä suhteellisen realistisia nämä VRC Rock-autot, jos niissä on ukkelit ja kuskit ja nelipyöräohjaukset, mutta tietysti toi servot akselilla nyt vähän on tollaset pallukat tossa noin, mutta kumminkin aika hyvän näköiseksi saa. Tästä jatkaa Bisops RC Crusade ajovideo ja somepätkien kuvailu tämän kanssa. Kommentoi, mitä tykkäät? Tykkäsitkö katsella mun nelipyöräohjaus innostusta ja sekoilua ja opettelua? Jotenkin itse tykkään noita videoita katsoa, kun laittaa YouTubeen VRC Rock. Niitä on jotenkin kiva katsoa, että miten ne hyödyntää takaohjapyöräystä tai digiin. Ja sitten jos ne on niin hyvin kuvattu, niin ne on tosi mielenkiintoisia. Kommentoi, tykkää, tilaa kanava, jos et ole tilannut. Ja nähdään seuraavassa videossa ja toivottavasti saataisiin sellaista videoa, missä olisi toinenkin VRC Rock-auto ja ajeltaisiin sitten yhdessä ja kokeiltaisiin kenties sitten kisakonseptia. Tää oli vinkki Hillbillylle. Noniin, nähdään seuraavassa videossa. Moro!